Salommo, Uvraha, Jumalan siunausta ja rauhaa teille kaikille. Rakkaat ystävät, ennen kuin mennään tähän roomalaiskirjeeseen, niin jos tässä aluksi yhdessä vielä rukoillaan tämän meidän yhteisen tilaisuuden puolesta. Rakas taivaallinen isä ja rakas meidän herme Jeesus Kristus. Kiitos siitä, että meillä on pyhä raamat ja sinun sanasi, jonka varaan me voimme rakentaa, että meidän ei tarvitse rakentaa sen varaan, mitä maailma sanoo. Auta meitä kätkemään sinun totuuttasi sieltä pyhästä raamatusta ja käyttämään sitä sinun kunniaksesi. Niin kauan kuin me täällä vaillamme ja johdata meitä sinne iankaikkiseen elämään. Kiitos rakas Jeesus. Amen. Rakkaat ystävät, jos puhutaan tästä roomalaiskirjeestä, niin ehkä on hyvä vähän kerrata, kun me ollaan kahdeksantta lukua tarkoitus tässä käsitellä. Niin varmaan jollekin on ehkä, täällä on joku, joka ei ole ehkä sitä, näitä aikaisempia luentoja, jotka on siellä YouTubessa kautta Ilkka Vakkuri, niin ehkä kuunnellutkaan tai sitten on vähän unohtunut. Eli lyhyesti, jos sanotaan, niin Paavali kun kirjoittaa roomalaiskirjeen, siinä aikana siellä on myrkytetty justiinsa Claudius ensimmäinen 54, ja sen jälkeen on noussut tämmöinen hirmuhallitsija Nero. Eli Rooma on hyvin hankala ja kauhea paikka niille, jotka ajattelevat vähäkään erilailla. Nerolla, niin kuin jo Claudiuksella, oli vakoilijoita joka puolella ja he armotta surmasivat tai pidättivät ihmisiä, jos he esittivät erilaisia mielipiteitä. Että vähän niin kuin tuolla Valko-Venäjällä tai Pohjois-Koreassa tai Kiinassa. Taitaa vähän olla Venäjälläkin. Eli tämä tuttu on tämä, tavallaan tämä tausta, missä, missä Paavali joutuu operoimaan. Paavali ei ole sellaisia siis Roomassa käynyt, hän kirjoittaa kaikki muut kirjeet paikkoihin, joissa hän on käynyt, mutta Roomassa hän ei ole vielä käynyt. Ja tuo kirje on kirjoitettu noin 57-58. Ja nykymuodossaan, mitä meillä on, niin vanhin kokonainen roomalaiskirje on ilmeisesti vuodelta 206 jälkeen Kristuksen. Ja se ei johdu siitä, että roomalaiskirjat olisi haluttu hävittää, vaan yksinkertaisesti se materiaali, minne sitä kirjoitettiin, oli niin haurasta, että se pääsääntöisesti ne kopiot sitten hävisivät historian lehdille. Mutta tämän romalaiskirjeen semmoinen haaste on ymmärtää se tausta, kenelle se on kirjoitettu, minkälainen ryhmät siellä on sitä lukemassa. Ja myöskin sitten todella se, muistaen koko ajan, että mitä tahansa Paavali lähettää sinne Roomaan, siellä on tarkastajat matkalla. Ja todennäköinen versio voi ollakin niin, että se mitä Paavali kirjoittaa mahdollisesti, niin se on ollut pikkusen peitetympää kuin mikä sitten se sanansaattaja, joka sitä on vienyt eteenpäin, niin on kertonut. Se oli hyvin tyypillistä tuohon aikaan. Eli vähän samanlailla kuin täällä oli aikanaan tämä Victor Blum, kun minä yleensä toimin sitten tulkkina näille messiaanisille pastoreille, niin Victor Blum on tuolta virosta, niin hän osaakin suomea aika hyvin. Ja näin ollen mun ei tarvinnut olla tulkki, niin sitten me sovittiin Viktor Blumin kanssa, että sitten kun minä puhun, niin sitten hän tulkitsee, että Ilkka sanoi näin, mutta Ilkka tarkoitti tätä. Eli, eli näin se... Te ymmärrätte, siis on, se on loistava systeemi. Eli sanansaattajalla oli se tarkempi sanoma, jota ei se roomakaan voinut niin kuin ikään kuin ä, sitten saada selville. Ja useinhan sanansaattajat, joita käytettiin, niin, niin tosiaan hätätapauksessa he saattoivat jopa syödä sen ä, kirjoitetun tekstin, ettei vihollinen saa tietää esimerkiksi, jos oli oltiin niin sodankäynnistä. Ja roomalaiskirjeessä, olette huomannut, niin siellä on, käytetään harniskoja ja sodan käynnin termiä. Eikö ole kuvaa vaan minne se lähetetään. Se lähetetään paikkaan, jonka ideana on sodan käynti. Rooman koko vallottaminen on koko Rooman idea. Rooma vapauttaa vallottamalla ja väkivallalla. Siis väkivalta on se keino, millä Rooma sitten vapauttaa. Ja näin ollen, kun te tunnette tätä taustaa, niin te ymmärrätte sanavalintoja, mitä roomalaiskirjeessä esiintyy. Ja eittämättä se versio, mitä meilläkin tänä päivänä on roomalaiskirjeestä, niin se on, niin kuin me tiedämme, nämä raamatun tekstit on ensin kulkenut suullisesti. Eli jos on jotain ylös kirjoitettu, niin ei ole säilynyt. On tapahtunut paljon kaikenlaista sotia ja taisteluja ja tosiaan nämä Papyrokselle kirjoitut tekstit ovat muutenkin vaan hävinneet. Eli ne on mennyt sitten osittain suullisena ja sen takia roomalaiskirjeen teksti ei ole tyypillistä kirjoitettua tekstiä, vaan siinä on puhekielen omaisuutta. Ja sen seuraaminen sen takia on haasteellista, koska kun ne aikanaan kirjoitettiin, sitten kun kirjoitettiin paperin säästämiseksi, yhteen pötköön. Siis ei mitään välejä. Kirjaamia kirjoitettiin perä perää, niin myöhemmin sitten keksittiin nämä luvut ja jakeet, mutta alun perin niitä ei ollut. Niin voitte kuvitella, että kyllä siinä aikamoinen työ on keksiä niitä jakeiden paikkoja. Ja monesti käy niin, ettei se ajatus, se jatkuukin siinä seuraavassa jakeessa. Mutta koska ettei niistä tule mielettömän pitkiä, niin siellä keskiaikana sitten keksittiin tehdä tämmöinen asia, että on luvut ja sitten jakeet. Ja eikä se ole huono asia, sen ansiostahan me voimme sitten aina käsitellä jotain lukua ja sen jaetta. Mutta alun perin niin tästä seuraa se, että ajatukset ei välttämättä mene Paavalin kirjeessä niin, että tämä luku oli tämä ja sitten seuraava luku lähtee ihan eri aiheesta, vaan, vaan hyvin usein se katkaisu on tapahtunut jostain mielivaltaisesta syystä. Se ei ole siis alun perin ollut se tarkoitus. Ja sen takia pitää sitä kokonaisuutta katsoa, että jos te menette kahdeksanteen lukuun, niin teidän pitää katsoa, mitä siellä seitsemännessä luvussa oli tai mitä yhdeksännessä luvussa tulee olemaan, että te ymmärrätte, mistä kokonaisuudesta on kyse. Alun perin kun sinne sitten Paavali kirjoittaa tuonne, että lähestyy noita roomalaisia, niin siellähän on tämmöinen hyvin hankala tilanne. En tiedä, tuntuuko tutulta. Eli sieltä puuttuu tämmöinen kuin yhteys, josta apostolien teot nimenomaan korostaa yhteyttä, eikö niin? Ne olivat yksimielisiä. Sitä ei olisi tarvinnut korostaa, jos ei siinä olisi ollut ongelmia, eikö niin? Ja Paavalin kirjeistä se paljastuu, että ne ongelmat onkin aika syviä. Ja nyt siellä Roomassa on tämmöinen, siihen aikaan ei ollut mitään kirkkorakennuksia, eikä sellaisia, että meidän termein voitaisiin puhua kotiseurakunnasta, tai mitä termiä nyt haluatte käyttää, mutta, mutta mitään suuria seurakuntia siellä ei vielä ollut. Ja sanotaan näin, että toi tämmöinen kristillinen tai siis sanotaan tämä Jeesuksen seuraajan toiminta, niin siinä oli semmoisia vaaratekijöitä. Eli se maallinen valta ei välttämättä hyväksynyt. Te tiedätte, että esimerkiksi Nero sitten, kun oli se iso palo, Rooman palo, niin Nero syytti kristittyjä siitä. No itse asiassa hän syytti tiettyjä kristittyjä ryhmiä, jotka sitten olivat vainon alla. Eli sellaiset kristityt, siis tätä sanaa esiintyy 95 jälkeen Kristuksen ensimmäinen tämmöinen henkilö, joka oli presbyteros, oli vanhin, hän käytti tuota kristitty sanaa, että sitä sanaa ei käytetty, vaan Jeesuksen seuraajiksikin on ihan hyvä sana. Niin Jeesuksen seuraajissa oli siis sellaisia, jotka oli juutalaisia, ja juutalaisissa oli sitten kaksi ryhmää, nyt juutalaiset oli karkotettu Claudiuksen toimesta viideksi vuodeksi, noin viideksi vuodeksi sieltä Roomasta. Eli he, se ärsytyksen aihehan oli siis se, että juutalaiset eivät suostuneet keisaria palvomaan eikä epäjumalia. Keisarihan palvottiin epäjumalana, varsinkin siis idässä, siis siellä Israelin alueella. Ja tuolla nykyisen Konstantinopolin alueella keisari oli Jumala. Hänen terminsäkin oli Jumalan poika. Mutta ei mennä nyt hypätä vielä sinne, koska se kehittyy jyrkemmälle vasta sitten myöhemmin. Mutta, mutta se ajatus oli kuitenkin, että keisari edustaa Jumalaa. Ja aika mielenkiintoista oli siinä vaiheessa, kun Jeesuksen toiminta, toiminnan jälkeen tulee tämä juutalaiskapina, se iso kapina, joka sitten päättyy juutalaisten hajannukseen. Niin, niin siinä yhteydessä tämä, joka tuli kukistamaan kapinaa, oli, olivat kaksi kenraalia. Vespanius ja hänen poikansa Tiitus. Ja he olivat aika julmia, niin kuin ehkä tiedättekin, siinä kukistuksessa, kukistustyössä. Ja sitten kesken sen Josefus, joka oli juutalaisten kapinallinen yksi johtaja, se on erittäin monimutkainen se Josefuksen tausta. Ja siinä on todella erikoisia asioita, että monet historiotset pitää, tähän hän valehtelee sen kuin kerkee, mutta, mutta ei mennä nyt siihen, koska me ei nyt tiedetä sitten myöskään sitä varmaksi. Mutta Josefus esiintyy, että hän on tämmöinen yksi kapinajohtajista te ymmärrätte, nämä juutalaisethan oli, jos ne oli uskonnollisia, niin eihän ne antanut periksi siellä Israelissa. Eihän ne ole loikannut toiselle puolelle. Mutta Josefus loikkasi näiden roomalaisten puolelle ja hän teki ennusteen, että Jumala on ilmoittanut hänelle, että Vespaniuksesta tulee keisari. No sen juutalaiskapinan aikana Vespanius onnistuu syrjäyttämään, siis te tiedätte juonimistahan siellä oli koko ajan, Eli siellä oli kätyrit siellä Roomassa odottamassa vaan, että koska saadaan seuraava kaveri syrjäytettyä. Ja Vespaniuksesta tulee keisari ja Tiitus on siis hänen poikansa. Ja Tiitus ajaa vielä sellaisen asian läpi, ennen kuin tämä juutalaiskapina loppuu, että senaatti Roomassa julistaa Vespaniuksen jumalaksi. Ja sen jälkeen Tiitus on jumalan poika. Ja nyt kun tämä kapina loppuu, niin tapahtuu tai kukistetaan, niin silloin juutalaiset vanhan testamentin kirjat, ne alkuperäiset, siis te ymmärrätte, mitä tarkoitan, siis ne, mitä oli jäljellä siis siellä, ne oli temppelissä. Ei esimerkiksi jossakin Kapernaumin tempp tuota, synagogassa, se synagoga muistatte on ehkä 600-luvulta, mikä siellä on, mutta ei mennä nyt siihen yksityiskohtaan, mutta joka tapauksessa synagogissa ei ollut tätä hebrealaista tekstiä, koska hän ei osannut edes lukea. Nämä, kirjan, oppineet oli henkilöitä, jotka opetettiin 12-vuotiaana lukemaan, siis nyt raamattu, pyhä raamattu on vanha testamentti, eikö niin? Se ei uutta ole vielä kirjoitettu, vasta Paavalikin ensimmäisiä kirjeitään kirjoittaa vaiheessa. Kalattalaiskirja on jo kirjoitettu. Ja nyt jos ajatellaan sitä taustaa vasten, niin, niin nämä Rooma riemusaatossa vie sen vanhan testamentin, alkuperäisen tekstin siis, niin alkuperäinen kuin se nyt siellä sitten siinä vaiheessa on. Ja Rooma sulkee sen keisarin temppeliin ja sen ajan etevimmät ö, filosofit ja Rooman palvelijat rupeaa sitä avaamaan. Ja heidän ideanaan on muuttaa se ajatus niin, että se teksti, siis nyt se tekstihän ei puhu, se puhuu Jeesuksesta, eikö niin? Ja Jeesuksesta se puhutaan. Mutta Rooma yritti muuttaa sen niin, että sitten kun tulee nämä Jeesuksesta nämä kertomukset, ja ne ryhmät, jotka oli Rooman mielisiä, ne levitti tämmöistä. Sen takia kristinusko joutui hyvin nopeasti hajannukseen. Ja se levitys oli seuraava. Vanhassa testamentissa on ajatus, että joku edustaa, joku on tyyppi ja sitten on se toteutus. Ja tämä, mitä esitettiin, tämä on siis roomalaiskatolisuuden yksi tausta, niin esitettiin, että Jeesus oli, siis me olemme ihan täysin eri mieltä että älkää luku, että kannatan tämmöistä ajatusta. Mä vaan esitän, mikä on se ajatus. Että Jeesus oli tämmöinen epäonnistunut antikristus. Eli hän ei ollut se oikea Messias. Ja nyt tämä Tiitus on se oikea Messias. Ja sitä, jos te luette ne kohdat, mitä puhutaan, niin ne, he levittivät tällaista, että siinä oli neljä ehtoa, että tämä Jumalan poika tulee, eli Tiitus tulee. Yksi oli, että nämä Galilean nämä kylät palaa, no niin hän palaa. Toinen oli sitten, että Jerusalemin ympärillä rakennettiin muuri. Tiitus rakennutti sen muuri. Sitten, hetkinen, niitä oli neljä. Mä en muista ihan kaikkea. Mutta, mutta, neljäs oli se aika jana, eli 40 vuotta. Ja muistatteko, Jeesus kuoli Noin ja ylös nousi noin 33, 73. Eli just 40 vuotta tämä Masadan linnake antautui. Ja te ymmärrätte tällaista siis, ymmärrätte, tähän ei ole totta. Siis te tiedätte, eihän keisari ole mikään Jumala eikä Jumalan poika. Mutta nyt te ymmärrätte, miten tämä maallinen asia sotkettiin sinne. Ja nämä. Ju, juutalaiset, jotka olivat siis muutenkaan tietysti Jeesuksen seuraajien, siis nämä jakaantui nämä Jeesuksen seuraajat sellaisiin juutalaisiin, jotka olivat niin jyrkempiä, jotka olivat sen lähi tai Israelin alueen juutalaisia, näitä seleotteja tai joka tapauksessa jyrkempiä, niin he näkivät Jeesuksen lain opettajana. Ja he olivat sitä mieltä, että ei Jeesuksen seuraaja voi olla olematta kääntymättä juutalaisuudessa suuteen ja pitämällä kaikkia juutalaisia käskyjä. Ja sen takia he eivät voineet nyt syödä näiden yhteistä ateriaa, ei leivän murtamiseen osallistua näiden ei-juutalaisten kanssa, koska he edellyttivät, että ne kääntyisi juutalaisuuteen. Sitten nämä hellenisti juut, ja ne vastusti keisarin valtaa, ja ne kirjoitti teoksia tai suullisesti puhu koko ajan, siihen aikaan, minkä, minkä tuota, Jeesuskin toimi, että Jumala tulee tuhoamaan Rooman. Ja juutalainen kansa pääsee vapaa. Puhuttiin jälleen kansakunnan jälleen rakentamisesta. Mutta se ajatus alun perin oli, että ne juutalaiset, jotka silloin on hengissä, niin Jumala johdattaa, että ne kukistaa kaikki viholliset. Olette lukenut raamatusta, mutta sitten myöskin alkaa toisenlainen, Danielin kirjasta se niin vahvemmin alkaa, niin tulee semmoinen ajatus, että myöskin yksilöt, heidätkin herätetään ja he nousevat kuolleista. Eli tulee Jumalan valtakunta, jossa on sekä kuolleet että elävät. Ja tähän tätä Jeesus edusti ja Paavali myöskin tätä uskoa. Ja tämä on hyvä muistaa siinä niin kuin taustaksi. Sitten nämä, jotka olivat pakanataustaisia, kreikkalais-roomalaisia, Jeesuksen seuraajia, eivät he siitä vanhasta testamentista niin välittäneet. Ja vähän samanlaista kuin Suomessakin, jos te sanotte, että Jeesus on Messias, niin aika harva suomalainen ymmärtää, mitä te oikein tarkoitatte. Kristus menee, mutta Messias sanaa he eivät oikein tunne. Ja ymmärrätte sen takia, Paavalikin käyttää Kristossanaa. Kreikkalaista Kristus. Jos oltaisiin tarkkoja, niin Paavalihan pitäisi käyttää masia Messias. Eikö? Ja sitten se käännettäisiin, Kristus. Mutta Paavali ei tee sitä ee, ratkaisua, koska nyt Paavali, vähän niin kuin jos teillekin puhutaan, niin on mukavaa, että ei nyt heti tyrmätä. Siis se on se Paavalin idea, että hän puhuu, muistatteko, siellä sanotaan, että näitä juutalaisia oli ne sitten näitä hellenistijuutalaisia, jotka oli jo keisarin miehiä ja naisia, tai joka tapauksessa Roomaan erittäin myöntämiesti suhtautuvia, ja he ponnistivat kreikkalais-roomalaisesta filosofiasta myöskin. Eli he eivät arvostaneet näitä oikein semmoisia jyrkempiä rappeja ja opettajia. Toki siihen aikaan, niin kuin Simon Levson sanoi, jos katsotte sitä hänen kun me keskustellaan näitä kysymyksiä, niin siihen aikaan juutalainen ylimystö ja papisto on täysin korruptoituneita. Ne on ihan kauheita. Ne on ihan Rooman, Rooman tuota, kätyreitä. Ja se on niin kuin juutalaisuudelle piikki lihassa. Paavalikin puhuu, tuskin nyt ihan tätä tarkoittaa, mutta kuitenkin. Se on, se on hirveä tilanne, että, että se oma papisto, hengellinen johto on tavallaan käyttää omaa kansaa hyväksi. Eli sieltä ensin otettiin verot, publikaanit keräs verot keisarille tai Roomalle, sen jälkeen ylimystölle ja vielä itselleen. Niin tällä systeemillä voitiin kuka tahansa saamaan menettää kaikki maansa ja mantunsa. Ja sitten niistä tehtiin joko osakkaita tai orjia tai mitä tahansa. Käytännössä ne oli siis maa orjia sen jälkeen, kun ne maa omaisuutensa menetti. Ja tämän, tämän tuota, kehityksen ö, jarruna oli tosiaan nämä jyrkemmät juutalaiset, jotka sanoivat, että ke kerran 50 vuodessa pitäisi antaa kaikki velat ja maat takaisin, eikö niin? Ja kerran seitsemässä vuodessa jopa velat antaa, anteeksi. Ja se, nämä kaikki esiintyy ja vilisee tuolla Uudessa testamentissa ja peitellysti Paavalikin niistä puhuu. Mutta se tärkein asia nyt on se, että kun Paavali puhuu näille juutalaisille, hän puhuu sillä lailla, että ne ymmärtää. Eli hän käyttää esimerkkejä ja puhe, puheen tapoja, joita nämä johtavat kuuluisat rapit ovat käyttäneet. Tai sitten helle, kuuluisat hellenistit, Filo esimerkiksi. Sitten kun hän puhuu näille ei-juutalaisille, eli näille kreikkalais-roomalaisille, niin hän käyttää sitten sellaista kieltä, minkä he ymmärtää. Eli jos minäkin rupeaisin teille puhumaan, niin jostakin äh, Paavo äh, Ruotsala, ei kun mikä se on, jostain sellaista henkilöstä, joka ei ole millään lailla relevantti enää, niin te suurin piirtein nukahtaisitte. Mutta kun mä sanon, että päivi niin heti jo tapahtuu jotakin, tai Tapio Puolimatka tai jotain tämmöistä. Ja samaa taktiikkaa Paavali käyttää. Eli hän käyttää näiden lauseita, näiden kuuluisien kirjoittajien tai puhujien lauseita saadakseen ihmiset kuuntelemaan ja niin, että se tulee semmoista tutusta taustasta. Ja siihen liittyy tämä hieno tapa, joka ei varmaan olisi nytkin hyvä tapa, nimenomaan, että joka kuuluu tähän klassiseen kreikkaan, kun kirjoitetaan kirjeitä. Eli siinä me muodossa tunnustetaan ikään kuin, että tiedetään sen, minkä, sen ryhmän ajatukset, jota yritetään oikasta. Kun mehän ei yleensä kuunnella toisiamme, minä joudun kuuntelemaan, kun mä tulkki, mä en ole kuuntelemaan. Se on ihan hyödyllistä, kuulkaa. Joutuu ihan ammatin puolesta kuuntelemaan, mitä toiset sanoo, eikä voi nukahtaa. Mutta joka tapauksessa niin, niin tämä, äh, tämä lähestymistapa on hyvin tärkeä, koska silloin me saamme itse asiassa vihjeen siitä, mikä on ongelma. Ja sitten Paavali korjaa minä muodossa tarkentaa, että, että, ei olekaan. Siis esimerkiksi Paavali puuttuu siihen, että on alkanut syntyä tämmöisiä kultinomaisia tapoja ja ajatellaan, että niillä mennään sitten sinne taivaaseen tai Jeesustielle. Ja Paavali oikaisee sen sitten esimerkiksi tässä romalaiskirje kahdeksassa hyvin perusteellisesti, että semmoisesta ei ole kysymys. Kultit ei korvaa sitä luottamusta Jeesukseen. Me käytämme sanaa usko, se tulee Suomen ennen kristinuskoa olleesta sanasta, eikä Mika Lakrikola voinut kaikkia sanoja uudeksi laittaa, hän laittanut oikeastaan varmaan kuin yhden muutaman sanan, vanhuskaus on yksi ja en ole kauhean monta ihmistä tavannut, joka tietäisi, mitä se tarkoittaa siis eksaktisti. Ja tietysti, jos jos te yritätte jollekin vaikka kreikkalaispohjaiselle, joka osaa kreikkaa, niin kyllähän tietysti vähän ihmettelee, mitä sillä vanhuskaudella tarkoitatte. Koska siis se sana, joka käännetään vanhuskaaksi, niin se tarkoittaa oikeamielisyyden kannattajaa tai semmoista, joka haluaa toteuttaa oikeamielisyyttä tai Jumalan oikeutta. Ja nyt me päästään siihen keskeiseen asiaan. Nimittäin nyt siellä Välimeren alueella, sitä on muuallakin, mutta on hyvin oleellista kunnia ja häpeä, Eikö niin? Meidän aikana te huomaatte, että nykyisin ei enää hävetä oikein mitään ja on kursseja, oikein psykologian kursseja, joilla yritetään vapauttaa meidät mistään häpeän tunteesta ja näin poispäin. Mutta se häpeähän on hyvin tärkeä asia, koska häpeän ideana on se, jos se oikein toimii, että ihminen muuttaa toimintamallia, joka on osoittautunut huonoksi. Eikö niin? Siitähän siinä loppujen on kysymys. Eli voidaan puhua vaikka kilvoituselämästä, joka siis juutalaisuuteenkin kuuluu hyvin oleellisena. Mutta nyt tähän pakanuuteen, eli niin Jeesuksen seuraajat, jotka tuli pakana taustasta, he eivät tunteneet A, mitenkään vanhan testamentin kirjoituksia syvällisesti, eivätkä yleensäkään perustaneet kirjallisiin lähteisiin. Koska pakana näissä uskonnoissa, eh, niissä henki puhuu suoraan. Ei tarvitse mitään kirjallista. Ja jos henki ilmoitti, että tehdään näin, niin ajatelkaa minkälaista se on. Siis kenraali esimerkiksi tekee joku naisprofeetta kertoi hänelle joku juttu, että laitapas joukot, no, tietämättä sotilashommasta yhtään mitään. Ja monesti ne teki kauheita virheitä ja yksikin kenraali tuli sitten se orakkelin luon, niin, niin tuota, sanomaan vihaisesti, että mitä tämä oli, että me, me hävisin koko taistelun, niin tämä naisorakkeli sanoi, että no se on oma vikaa että tuota, se oli se sadoma, minkä minä sain jos ei se ollut hyvä, niin sinä teit itse jotain väärin. Ja en muista, miten se kenraali siihen sitten suhtautui, paniko pään poikki vai ei. Mutta joka tapauksessa niin te ymmärrätte, se on se äh, juttu, että, että onko meillä kirjallisia lähteitä, pitäydytäänkö me Jumalan, niin sanottu Jumalan sanaa. Ja nyt meillä on sellainen käsitys, että että ne alkuseurakunnan ainakin jälkeen ja siellä kauheasti. No ensinnäkin alkuseurakunta ei voinut per, per, perustautua hirveästi kirjallisiin, koska jos oli siellä oli yksi prosentti ehkä ihmisiä, jotka pystyi lukemaan tai kirjoittamaan, yleensä siis vain lukemaan. Kirjoittaminen oli vielä hankalaa, kun se piti niin kauhealla pienellä brändillä kirjoittaa, kun se oli niin kallista se kirjoitusmateriaali, että pitää olla aika hyvät silmälasit. Ja siihen aikaan ei välttämättä ollut. Siis se oli hyvin, siis se oli niin kuin taidetta. Jos te katsotte jotakin niitä papurustekstejä, niin ne on kyllä tosiaan vaatinut aivan erityistä lahjaa. Ja näin ollen niin, niin se pääasiassa kaikki kommunikointi tapahtui suullisesti. Ja sitten kun raamatun kirjoitukset saatiin äh, herralle kiitos ylös, niin, että ne alkoivat olla kirjalliset muodossa, niin 300-luvulta muistaakseni on nyt vanhin kokonainen raamattu, se Siinain koodeksi. Ee, siis edelleenkin sehän ei tarkoita sitä, että siellä välissä ei olisi näitä tekstejä, vaan ne, ne tekstit on vain tuhoutunut, niitä ei ole löydetty. Mutta joka tapauksessa niin meillä 200-300-400-luvulla, kun ruomalaiskotonen kirkko muodostuu, niin siihen liittyy hyvin ikävä raamatun tulkinnan kannalta tai raamatun tutkimuksen kannalta piirre. Nimittäin nämä kirkonisät omaksuivat mielenkiintoisen asian. Tai oikeastaan aika, aika kauhean asian. Ja se on allegorinen selittäminen. Ideana oli se, että ymmärrätte, kun he halusivat juutalaiset pois, he, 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 kreik, rooma oli siis pakana valtio, ei se mikään juutalaiset, juutalaiset oli uhka, kun ei keisaria palvonnut ja näin poispäin. Ainoastaan ne juutalaiset, jotka palvo, niin oli ok, mutta aina niin, oli Roomalle semmoinen jatkuva murhe, päävaiva, että koska ne juutalaiset taas nousee kapinaan. Jos te katsotte historiassa, ne nousi niin monta kertaa ja ne on ihan siinä Rooman, sanotaanko etupihalla nämä juutalaiset olleet. Ja niin kun niitä juutalaisia on joka puolella, niin se oli tavallaan niin kuin suuri uhka Rooman näkökulmasta. Ja nyt sitten niin nämä kirkonisät, jotka siis alun perin, ensimmäiset paavit oli keisarin sukulaisia ja myöhemminkin he olivat sitten samaa ylimystöön kuuluvia. He keksivät tämmöisen asian, että koska vanhassa testamentissa puhutaan juutalaisteksi, niin aika paljon, oikeastaan koko ajan, se on juutalaisille suunnattu ensisijaisesti se sanoma, sitten myöskin sitä kautta pakanoille, niin he keksivät tämmöisen tulkinnan, että, että se on että se pitää selittää allegorisesti. Eli että ö, kristityt, kristinusko ö, on nyt siellä, kristityt. Eli se, mitä positiivista sanotaan, niin se koskee kristittyä, mitä negatiivista, niin se kuuluu niille juutalaisille, kun ne on muutenkin pahoja. Ja siitä alkoi semmoinen juutalaisvastaisuus ja vainojen sarja. Mutta se johti siihen, että myös uusi testamentti sille selitettiin allegorisesti. Ja se on aika vastuutonta, te ymmärrätte. Eli voidaan ottaa mikä tahansa sana ja keksiä sille oma merkitys ja selitys. Vaikka profetialle voidaan keksiä, että se onkin tarkoittaa tätä. Ja tämän, kun se on kerran Pandora lipas avattu, niin se vaara on olemassa, että tämä homma jatkuu ja jatkuu. Ja valitettavasti, jos te katsotte kirkkohistoriaa, niin niinhän tässä on vähän käynyt. Eli jokainen selittää vähän omaan korvasyyhynsä, mistä on mitäkin, mistä on milloinkin kysymys. Ja jotta me välttäisimme tämmöisen, meidän täytyisi mennä sinne raamatun alkuteksteihin. Ja nyt ei ole kysymys, että me mennään vaan johonkin kreikan kieliseen, aramean kieliseen tai johonkin muuhun. Nykytutkimuksessa voidaan ottaa kaikki, ei sillä mitä väliä on. Mutta se, että pitää selvittää, mikä on niin kuin varhaisin, ja sen perusteella rakentaa, että nämä aramealaiset versiot on käännöksiä kreikan kielestä sen nykytutkimuksen mukaan. Jotenka, mutta te ymmärrätte, vaikka kun ne on käännöksiä, niin Eihän ne nyt siis hirveästi poikkea, ettei ei siitä nyt kenenkään pidä päiväuniaan menettää tai yöuniaan, jos joku esimerkiksi kääntää arameasta. Mutta ei, ei sillä siis ole mitään merkitystä sinänsä, kun meillä on kaikki nämä versiot, me nähdään eroaako ne jotenkin toisistaan. Ja roomalaiskirjeessäkin on tärkeintä se sanoma, eikö? Ja se sanoma on hyvin keskeisesti Jeesus keskeinen sanoma. Muistakaa nyt, että Jeesus ei ole tärkeä näille pakanoille sinänsä, vaan nämä pakanat ajattelee sillä tavalla, että Jeesus sen seuraaminen, että he on tämmöinen niin kuin valittu ryhmä siihen aikaan, niin kuin nykyisinkin ihmiset haluaa olla, valitussa ryhmässä. Ja he tulkitsivat nämä pakanat, niin kuin Päivi on ansiokkaasti siellä lukenut monia kohtia tuosta roomalaiskirjeestä, ja valitettavasti viranomaiset ei ole kaiken osin tykänneet eikä monet muutkaan näistä kohdista. Ja me olemme aika erikoissa tilanteessa, että raamatu lukeminen saattaa olla jopa rangaistavaa. Mutta nyt yleinen syyttäjä kuulemma oli ilmoittanut valtakunnan syyttäjä, että ei pelkästään lukeminen, mutta jos osoittaa, että on samaa mieltä kuin raamattu, niin sitten se on rikollista. Ajatelkaa sitä niin on se aika, aika, hurjaa aikaa me eletään. Mutta se on ihan samaa silloin, kun roomalaiskirje kirjoitetaan, niin silloinkin ne, se maallinen valta, se halusi, että ajatukset on sellaiset, mitä he haluavat edustaa. Ja kuvaavaa on tietyt termit. Älkää nyt kuvitelko, että mä haluan muuttaa teidän käsityksiä, puhutaan vaan niin kuin ennenkin, mutta vaan, että ymmärrätte taustan. Että esimerkiksi sana armo, joka on meille keskeinen, on tärkeä ja me ollaan kaikki yksimielisiä sen oikeasta käytöstä. Mutta se alunperin perin lipsahtaa se armo sillä tavalla, että sehän oli keisarin papiston paavi armahti, muistatte. Ja Suomessakin, jos se oli kirkon ulkopuolella, ei, eikä laitossa ei, ei vissiin ole sitä semmoista häpeäpaalua, mutta sinnekin saattoi joutua, jos oli jotakin huomauttamista. Mutta se oli ehkä huono, huono esimerkki oikeasta häpeä, häpeästä. Mutta joka tapauksessa, niin se koko järjestelmä pyrki siihen, että mitä tahansa sellaista poikkeavaa, joka ei sopinut tähän keisarikulttiin. Muistakaa, se on keisarikultti, joka siellä jyllää. Keisarikultti määrittää monia eri asioita. Ja nyt tämä armoajatus oli se, että keisari tai tämmöinen johto armahtaa. Mutta nyt raamatun kannalta se on enemmän kuin ongelmallinen tällainen käännös. Sana on karis, kun kar karissana ei oikeastaan tarkasti ottaen ihan tämmöistä tarkoita. Koska nyt pitää muistaa, että se meidän rangaistus siitä, että Adam, mies ja nainen, meni, ja tuota, jopa söi sieltä puusta ja sai tiedon jostakin muustakin kuin mitä oli Jumalan tahto. Eli kun sä saat tietää, niin ennen ihminen ei voinut rikkoa Jumalan tahtoa, kun se tiesi vaan mitä Jumala halusi hänen tietämään. Mutta nyt ihminen pystyi tietämään tavallaan jotain muutakin, tuli omia ajatuksia. Ja silloin alkoi tämä tila, joka on rikkomus, mutta me puhumme sitä syntinä ja syntiin lankemuksena. Mä selitän teille nyt hyvin tarkkaa on tämäkin sana nyt. Mutta mennään nyt ensin tämä armosana. Eli toisin sanoen niin kuolemassa laki lakkaa voimasta ja kuolemassa ihminen, siis Paavalin kirjeestä 80-luvusta, täytyy ymmärtää, että siihen aikaan ajateltiin, että kuolema on vähän niin kuin tämmöinen viikatemies. Se on siis tämmöinen voima, todellinen voima. Se kuolema kyttää, se etsii. Ja te olette nähneet joskus ehkä piirroksiakin. Sillä lailla ajateltiin, että kuolema oli sellainen, joka, joka tuota etsi ihmisiä. Ja tuota, sitten oli semmoinen äh, pimeyden ruhtinas, se esiintyy tämän valtakunnan hallitsija. Niin, niin tuota, silloin Paavali siis kokee sen, hän, tällä kuvakielellä, että me ollaan tavallaan jo niin kuin siellä, jos te monesti käytämme sanaa maanpäällinen helvetti, niin vähän semmosessa. Paavali vertaa sitä siihen, kun hän puhuu, että tämän maailman hallitsija. Ja sinne joutui sitten tähän kreikaksi haades ja hebriaksi kehennaa. -ke ja se oli tietysti tämmöinen ainakin hyvin ikävä paikka. Ja nyt sitten Paavali yrittää sanoa näille ihmisille, että nyt on jotain aivan suuremmoista. Jeesus on tehnyt jotain suuremmoista niin, että me voimme päästä taivaaseen. Ja nyt tästä teksteistä saakin tämmöisen käsityksen, kun onkaan nyt näistä voidaan väitellä. Mutta Paavalin tekstin vaikuttaa, että Paavalilla on piilotettu ajatus. Se tulee lukuisia kohtia teidänkin mieleen, että kun ihminen kuolee, niin hän ei joutuskaan, jos hän on uskossa, se on tämän kahdeksannenkin luvun taustana, ää, niin hän ei joudukaan sinne haadekseen, kennaan, vaan hän pääsee jo tämmöiseen väli, ää, ei nyt mitään roomalaiskatolista välitila oppia, mutta te ymmärrätte vähän niin kuin Jeesuksen luo, niin kuin hän sanoo Jeesuksessa. Ja siellä odotetaan sitä, kun tulee sitten se Jumalan valtakunta, jonka Jeesus tulee perusta, perustamaan. Eli nyt meille tulee aivan toisenlainen käsitys kuin se synkkä käsitys, mikä, mikä sitten tavallaan roomalaiskatollinen kirkko asteittain muodosti. Roomalaiskatollinen kirkko muodosti ajatuksen vainetton helvetti ja sitten taivas ja ja iankaikkinen elämä ja roomalaiskatolinen kirkko voi vapauttaa sinne taivaaseen ja helvettiin joutuu jokainen, joka ei kottele roomalaiskatolista kirkkoa. No rahalla saattoi ostaa sieltä, muistatte että perkatorista, ehkä jonkun sukulaisen taivaaseen, mutta, mutta sekään ei nyt ollut varmaan mikään virallinen oppi, mutta, mutta niin se käytännössä ajauduttiin. Ja nyt kun me ajattelemme tätä armosanaa, sitä karis, niin Ajatelkaa, se on ratkaisu kärsimyksen ongelmaan. Sen takia se on niin oleellinen sana. Karis tarkoittaa, Herra otti, Herra antoi, ylistetty olkoon Herran nimi. Eli se karis tarkoittaa ylistää ja kiittää Herraa kaikesta, mitä hän tekee. Anteeksi, nyt vaan myöskin ikävistä asioista. Mutta se, se on se idea. Jos te luette ruomalaiskirjaa, ei Paavali säästele tätä, että et Jumala järjestää rangaistuksia ihan oikeasti. Ja ei, ei, tavallaan e, näki, jotka on ei-juutalaisia, jotka ei tunno, tunnio, kunnioita ei, juutalaista tai raamatun vanhan testamentin lakia, niin hekin ovat itse itselleen laki. Ja siten kautta tuomitsevat. Siis kyllä se tuomio sana, elkänyt. nyt ei me päästä siitä mihinkään. Paavalin teksteissä se on. Ja uudessa testamentissa se on. Vanhassakin testamentissa se on. Eli kyllä siinä on tämmöinen tuomion ajatus. Mutta sitten jos mennään vielä tähän syntisanaan, älkää nyt sitten pidetään pieni taukokin, niin, ja sitten mennään tähän kahdeksanteen lukuun. Niin nyt se syntisana, mä ymmärrän, me olemme tottuneet ja ei mitään, jatketaan vaan se syntisanan käyttöä. Mutta nyt, jotta te ymmärrätte, mistä nyanssista on kysymys, joka on aika tärkeä. Tämä Hamartia ei itse asiassa vastaa Suomen syntisanaa kovinkaan tarkasti, koska ensinnäkin Suomen syntisana on vähän epämääräinen. Niin kuin englannin syntisana sin tulee kuu Jumalan palvonnasta, mutta ei mennä nyt siihen. Mutta joka tapauksessa, nyt kunnokaa, meillä on ajatus siitä, että synti on joku suuri rikkomus periaatteessa, eikö niin? Te, teki kun teette jonkun pienemmän, sanotte, että ei tämä ainakaan suuri synti ole. Tai, tai että tuli pahan pikkusen töppäiltyä. Eikö niin? Mutta nyt siis tämä hamartia on hyvin tärkeä sana ja sen ne vastine. Ja se on rikkomus. Se, se ei ole syntiin lankemus tarkasti ottaen, vaan, syn, vaan rikkomus Jumalaa vastaan. Nimittäin nyt, jos me kehitetään, niin kuin laissakin on myöskin rikos, niin jos me sanottaisiin sitten, että Hamartia on rikos. Mä yhdessä paikassa nimittäin tätä opetin, ja sieltä yksi sarnaaja oli, käveli ulos, kun, ja sitten joku kysyi, että miksi se lähi ulos, niin akkuri vähättelee syntisanaa, se on sitä nykyaikaa. <laughs> Ei siitä nyt ole kysymys, vaan ymmärtäkää se toisinpäin. Nyt jos rikkomus on Jumalalle kaulistus, niin silloin te ette pääse pakoon, eikö? Sä voit aina sanoa, että ei tämä ollut rikos, tämä ei ollut niin sanottu suuri synti, mutta se sana, joka hamartia vastaa, on pienen pienikin rikkomus Jumalaa vastaa tai lähimmäistä vastaan. On väärin. Nyt te ymmärrät. Me nyt ei vähätellä sanaa synti. Me voimme käyttää sitä, koska me käytämme sitä varmasti ihan oikein. Mutta on hyvä ottaa huomioon, mitä siellä alkutekstissä on. Ja nyt sitten pidetään kohta se tauko. Mutta jätetään vielä muhimaan mieleemme tämä häpeä kunnia. Nyt se idea on se, että Paavalin koko roomalaiskirje kertoo, että Jumala palauttaa kunniansa. Koska kansa ja ihmiset, me silloin kun sieltä, sieltä tosiaan noustiin kapinaa Jumalaa vastaan, niin me saatoimme Jumalan häpeää, eikö niin? Jos joku teidät luo, ja te teette kauheasti töppäyksiä tai väärin, niin kyllähän se on häpeä sille. Jos teilläkin on lapsia, niin kyllä se nyt vähän harmittaa, jos ne tekee jotakin ikäviä asioita. Koska se, siihen on liittyy sekin, että jos te rakastatte niitä lapsia ja ne tekee väärin, niin siihen riittyy se, että vaikka te äitinä haluatte suojella ja sanotte, että kyllä minun Ville ja Maija, ja kyllä se, se varmaan jo sitä ja näin. Mutta teillä on Toisaalta huoli siitä, että miten ne pärjää nyt, jos ne tekee tällä tavalla väärin. Eikö? Jos rupeaa käyttää huumeita, alkoholia, te voitte selittää, että ei se nyt vaan välillä vähän saanut kuttua tai jotain muuta. selitykset. Tai että, me, että ihan aikuiselle lapselle voi mitä, että hän tekee niin kuin haluaa. Mutta te ymmärrätte, että jos tämmöinen ajatus, joka nyt TVstä, radiosta, mediasta, anteeksi nyt vaan, jopa kristillisestä mediasta aletaan kertomaan, että ihminen saa toimia ihan miten haluaa. Sukupuolenkin saa valita, jos haluaa huvittaa. Niin minkäla... Siis tämä on... Ot, se on alkanut vyörymään, te ette ehkä vielä huomaa, se alkaa pikkuhiljaa myö vyörymään saarnaajien, pastorin puheet. Ei ole, että teidän pastori kyllä pitää linjan, mutta, mutta se paine on suuri, eikö? Siis se on valtavan suuri se paine, että mennään yhteiskunnan mukana. Ja esimerkiksi tiettyjä raamatun kohtia ei lueta, ei puhuta tuomiosta mitään, ei puhuta enää edes synnistä mitään. Ajatelkaa, Amerikan nämä kuuluisat, jotka me tunnemme sellaisina, että ne on oikein konservatiiviliikkeiden hienoja saarnamiehiä, niin ne on ruvennut asteittain jättämään puhemisen synnistäkin esimerkiksi kokonaan pois. Ja ne sanoo, että kun ihmiset on muutenkin jo niin masentuneita, niin meillä on täällä tämmöistä rakkaudellista ja mukavaa sanottavaa. Ja te ymmärrätte sillä, on mitä tekemistä Paavali tekstin kanssa. Kyllä siellä on kuulkaa loppujen lopuksi vähän tulta ja tuli kiveäkin tarjolla. Mutta kysymys on siitä, että silloin kun me näemme todellisuudessa, tämän maailman pahuuden, silloin meille tulee se Jeesuksen tarve. Eikö totta? Jos me vähättelemme näitä ongelmia ja syntiä ja kaikkea tällaista, niin silloin me mennään maailman mukana, eikä me tarvita Jeesusta. Maailma kelpaa meille. Mutta meille, jotka pidämme raamatusta kiinni, ei kelpaa. Ja sen takia me ollaan Jeesuksen opetuslapsia kaikki, eikö niin? Nyt pidetään se tauko ja jatketaan sitten varsinaisesti tämän kahdeksannen luvun äärellä.